se 24-vuotias nuori mies ja harrastuksiin kuuluu klassinen kehonrakennus. Lajia on harrastanut 6 vuotta aktiivisesti lähes päivittäin 6 kertaa viikkoa. Ja tavoitteena olisi ensi keväänä päästä EM-kisoihin, koska viime syksynä en päässyt MM-iin. Laji on erittäin raadollinen ja rankka, mutta joka kerta kun sä pääset lavalle, niin se on onnistumisen tunne. Silloin sä tiedät, että sä oot antanut kaikkesi. On kunto mikä tahansa. Jos sä haluat tehdä oikeasti jotain, niin silloin pitää yrittää ja silloin sä oot yrittänyt, kun sä oot lavalla. Kiitos. Moi, elikkä mä oon Leena. Mitäs mä sanoisin? Mä reenan tuossa kuntokeskus Carbonilla. Valmentajina mulla tässä on Juuso Mervi Alahaavista. Reenannut on, mitäs mä sanoisin, semmonen 15 vuotta, josta sitten 9 vuotta on ollut tuossa Carbonilla. Kisoihin en oo suostunut parin vuoden lähteä ja nyt sitten ennen joulua ne valmentajat sai puhuttu ympäri, että lähdepäs kokeilemaan. Kuukausi sitten kävin ensimmäiset kisat ja vaikka sitä pokaalia ei tullut, niin ihan hyvin se meni joka tapauksessa. Saa nyt nähdä, lähteekö sitten syksyllä uudestaan. Ehkä. Pitää katsoa, minkälainen se kunto sitten syksyllä on, mutta mitäs sanoisin? Reeniä, ruokavalio. Rankka on ollut. Aika on siis isoin vihollinen, kun pitäisi reenata ja käydä töissä ja vietti aina sitä ruokailua, niin kyllä ne tunnit loppupäivästä. Ei se mikä helppo homma on, mutta itseään varten sitä tekee, niin kyllä sitä paljon saa myöskin. Että jos joku on kiinnostunut, niin Carbonille vaan ja reeni päälle. Kiitos. Mä oon Saara.